No niin. Otetaan tuohon pari itse asiassa chattiin tullutta viestiä vielä tässä vaiheessa. Eli joulu tehdään niiden ihmisten kesken, ketkä siihen osallistuvat. Jokainen tekee tai tuo jotakin yhteiseen juhlaan. Just näin. Ihan oikein Sari on siellä kirjoittanut. Ja sitten Mari laittoi vielä, että joulumieltä toi monen vuoden ajan jouluisin jakaminen muille. Lapsena ja nuorena laulettiin joulukonserteissa ja paketoitiin lahjoja äitini lelukaupassa. Joulumieli tuli siitä joulusesta hulinasta ympärillä. Tunnelma oli kuin pukin pajalla. Sitten lahjojen määrään on tehnyt mieli kiinnittää erityistä huomiota. No ihan varmasti näin. Ja nythän meillä on aiheena tosiaan seuraavana aiheena joululahjavinkit. Mun piti tästä vielä sanoa sen verran, kun tuosta torista äsken juttelin, kun sinne niitä joululahjoja laitetaan sitten joulun jälkeen heti myyntiin, niin tämä lause kuvastaa hyvin. Eli sen jälkeen, kun joulupukista näkyy perävalot ja torin sivuille ilmestyy suuri määrä ilmoituksia. Mutta hei, tosiaan joululahjavinkit on seuraava aihe ja sieltä meillä pääsee nyt sitten Aution Minna ja Lindbergin Sarjanne kertomaan tästä lisää, antakaas meille hyviä vinkkejä, olkaa hyvä. Kiitos Kiiki. Kiva kun olet täällä meidän juontajana, niin saadaan sitten juohevasti siirryttyä aiheesta toiseen. Sarjanne voit varmaan aloittaa meille esittelyn. No joo, mä oon Sarianne Valkeakoskelta täältä Tampereen läheltä. Ja mun yritykseni nimi on Maaginen järjestys. Ja meillä on tämmöinen uusi perhe. Meillä on yhteensä 5 lasta yläasteella ja muutama on vielä ala-asteellakin. Ja lukiossakin. Joo. Joo, eli ja sitten mä oon tosiaan Aution Minna ja Humppilasta. Ja mä oon tosiaan kirjailija ja ammattijärjestäjä ja mulla on yritys nimeltä Luova järjestys. Ja mä toimin täällä niin kuin Lounais-Hämeessä, eli niin kuin Pirkanmaan, Kanta-Hämeen, Varsinais-Suomen alueella. Ja tunnustaudun jouluttajaksi. Olen ehdottomasti jouluttaja. Ja meillähän on seuraavaksi nyt sitten ajatuksena puhua siitä, että millainen on hyvä lahja. Miten Sarjanne, mikä sun on semmoinen niin kuin lempilahja tai millainen? Niin, no mä mietin just tuossa, kun olikin puhe, että joulu tulee joka tapauksessa, että jotenkin, että se on kyllä hyvä vinkki, että mä oon yleensä ollut semmoinen kova stressaamaan ja sitten mulla puhkee se, että mä oon sitten kipeänä aattona tai viimeistään joulupäivänä. Ja sitten mun mielestä ihanin hetki on se joulupäivä, Tapanin päivä, kun saa vaan olla ja kaikki on niin kuin ohi. Mutta joo, mutta sitten mä mietin ja juttelin lapsilleni, että mitä jos olisi oikeasti niin kuin lahjaton joulu. Ja sitten mun isompi tytär, 16-vuotias, sanoi, että no mut sitten hän ei saa antaa, hänellä on tekeillä siis semmoinen pehmolelu pikkusiskollensa, että sitten hän ei näe sen ilosta ilmettä. Niin sitten mä mietin, että voi vitsi, että miten ihana lahja, että olisiko se lempilahja semmoinen, että se on niin kuin mietitty sitä lahjan saajaa ja se olisi niin kuin pyytteettömästi annettu ihan vaan, että näkee sen toisen ilon. Ja, Joo, niin. Ja miettii, että mitä semmoisia lahjoja itse olen saanut, niin mä muistan ainakin, että kaikki tämmöiset, mitkä niin kuin kuluu ja on mietitty mua. Esimerkiksi mä sain itse tehtyä Rokiroat suklaata yksi joulu, niin se on ihana. jotenkin jäänyt. Et siinä oli mietitty, että mä en tykkää pähkinöistä ja mä tykkään vaahtokarkeista ja maitosuklaasta. Niin se oli Just ne jotenkin. parhaat. Niin. Joo, just kuulostaa Mitäs erittäin sulla? hyvältä toi. Mulla on tosiaan niin kuin, varmaan aika lailla samoilla linjoilla, että ensinnäkin mä rakastan näitä itse tehtyjä lahjoja. Ja kun mä oon niin kuin laktoositon ruokavalioltani, niin olisi ihanaa joskus saada sellaista suklaata, mitä mäkin voin syödä. Mm. Että jos tällaiset niin Rocky Road suklaat sun muut, niin kyllä aina kiinnostaa. Ja muutkin, niin kuin, jos joku tekee mulle herkkuja jouluksi, niin en kieltäydy ja se on varmasti mun lempilahjani.
Ja sitten niin itse rakastan myös semmoisia niin kierrätyslahjoja, että en välttämättä niin kuin kaipaa minkäänlaisia mitään uusia asioita elämääni, että just semmoiset, että jos jollakulla on kirjahyllyssä kirja, jonka on riittävän monta kertaa lukenut ja haluaa antaa sen eteenpäin, niin tänne vaan. Mm. Semmoiset asiat mulla niin kuin on ainakin semmoisia lempilahjoja. Joo, ja just toi kierrätys on varmaan nyt tullut onneksi paljon isompana asiana ja ehkä se vaan vaatii sen, että uskaltaa niin kuin sanoa, että hei, meille voi antaa kierrätettyjä lahjoja, mites teille? Että muuten sitä ei ehkä niin kuin, jotenkin tuntuu isolle askeleelle ruveta antaa, jos ei ole kysynyt. Niin Joo, ja kannattaa kysyä. ennenhän se on ollut jotenkin niin kuin sellainen ehkä tabu, että on ajateltu, että se on jotenkin niin kuin köyhyyden merkki tai jotakin muuta sellaista, mutta nykyään se on trendikästä oikeastaan jo antaa niitä kierrätyslahjoja. Ja niin kuin sä äsken just sanoitkin, että se antaa hyvän tilaisuuden sitten myös sille toiselle ihmiselle, että kun sä kerrot sille, että sä haluat kierrätyslahjoja, niin hän voi myös sitten siihen vastata, että myös hänelle voi antaa kierrätyslahjoja. Että tulee semmoinen niin kuin hyvä positiivinen kierre siitä. Mm, Mutta sitten mä mietin just siitä, että jos mä nyt heittäydyn vähän filosofiseksi, niin mun mielestä hyvä lahja tuo niin kuin saajalleen parhaimmillaan yhteisiä hetkiä, yhteisiä muistoja ja sitten semmoisia niin kuin mahdollisuuksia mieleisille asioille, niin kuin vaikka jollekin harrastukselle, mikä on rakas, mutta mille ei ole niin kuin pystynyt antautumaan kunnolla. Oikeastaan siinä vaaditaan sitä, että tuntee sen lahjan saajan hyvin ja ajattelee nimenomaan häntä ja hänen tarpeitaan ja että miten, niin kuin, mistä hän pitäisi, mikä olisi hänelle niin kuin, kiva juttu, mutta ei siitä niin kuin, omasta näkökulmasta, että mitä mä haluan niin kuin, hänelle, mm, vaan siitä, että mitä hän itse haluaa itsellensä. Koska tosi monestihan se on, että tulee kiusaus antaa sellaisia niin kuin, ohjaavia lahjoja, ikään kuin, että haluaisin, että sinä harrastaisit tällaista asiaa, niin sitten annan sulle semmoisen lahjan. mm. Voi kun itsekin olisin saanut tämmöisen joskus. Niin ehkä se lähtee just siitä, että Niin. on ajatellut, niin kuin, että olisin aikanaan itse halunnut tällaisen ja nyt sitten tietysti hyvällä ajattelee, että olisi kiva sitten antaa jollekin toiselle se mahdollisuus, mitä itse ei ole ehkä saanut, mutta siinä sitten helposti unohtuu se, että se toinen henkilö ei välttämättä ole samanlainen, että hän ei niin kuin ehkä halua sitä. Mm. Mä oon monesti miettinyt, jos on jotain perheitä, jolle antaa niin kuin yhteislahjan, niin just, että oon mielellään antanut jonkun lautapelin esimerkiksi, että heille niin kuin yhteistä aikaa ja miksei sitten niin kuin meidän perheille niin kuin yhdessä Aivan, aikaa. Niin just. siinä ei ainakaan voi mennä vikaan, että antaa aikaa yhdessä Joo, ja se tekemistä. on just se, että totta kai aina se ensimmäinen asia, mitä kannattaa meidän miettiä, on se, että onko se lahja ylipäänsä tarpeen. Että voisiko esimerkiksi aikuiset sopia keskenään, että me ei anneta niin kuin aikuisten kesken lahjoja, mutta sitten tietysti on niitä ihmisiä, jotka ehdottomasti haluaa ainakin antaa niitä lahjoja, jos ei halua ehdottomasti saada niitä lahjoja. Mä oon semmoinen. Joo, Joo. mä rakastan myös lahjojen antamista, että mulla olisi tosi vaikeaa, jos niin kun meidän aikuisporukka sitten päättäisi, että ei anneta mitään lahjoja, niin mulla olisi kyllä vaikeuksia sen kanssa. Mutta jotenkin niin kun, haluan kuitenkin itse sit tukea sellaisia lahjoja, jotka ei niin kun, tuo lisää mitään sotkua kenellekään. Mm. Että tavallaan niin Niin, kun, toimii linjassa sitten sen vastaanottajan elintapojen ja arvojärjestyksen kanssa. Että niin jotenkin sama, sitä että ajattelisi. joku pieni tai semmoinen niin kuin, esimerkiksi kukkanen tai just jotain kuluvaa syötävää tai joku hillopurkki tai jotain tämmöistä pientä itse tehtyä. Joo, itse tehdyt lahjat on kyllä ihan parhaita. Sitten mä mietin just sitä, että jos osaa esimerkiksi tehdä käsitöitä,
niin mikä sen kivempi lahja kuin just tehdä joku villasukat, tumput, pipo Mm. tai vaikka kaulaliina tai sitten jotakin muuta, jos osaa niin kuin muunlaisia käsitöitä. Itse harrastan tietysti neulomista ja virkkaamista, että mulla ajatukset askartelee tietysti siinä silloin, kun puhutaan näistä käsitöistä, mutta kyllähän joillakin pysyy esimerkiksi hyvin vasara ja saha kädessä, että voi sitten tehdä vaikka jonkun naulakon tai ikkunalaudan tai kukkapöydän tai jotakin sellaista, jos on selvittänyt sen vastaanottajan kanssa, että hän tarvitsisi Tarvii. sellaisen. Mm. Että just se, että tietää, niin kuin, että se tulee oikeasti käyttöön, eikä mene sinne varastoon, eikä päädy sinne torifiihin sitten myyntiin joulun jälkeen. Joo, ja just villasukat se on kyllä varmaan semmoinen kans lempilahja, että meillä ainakin jokaisen lapsen lahjalistassa lukee, että aina, että villasukat. Joo, ja villasukat on kuluva hyödyke, että Niin. ne joka tapauksessa kuluu aina. Ja sitten toisaalta taas, jos sattuu olemaan niin, että on ollut ennen joulua hirveä kiire eikä ole ehtinyt sitten tehdä niitä, niin yksi hyvä idea on sitten se, että antaa niin kuin tavallaan lahjakortin sille vastaanottajalle ja sanoo, että tilaa multa sukat tai jotakin, mitä sä haluat, niin mä teen sun toiveiden mukaan sulle lahjan sitten joulun jälkeen. Et, Ja tota, jos ei osaa kutoa niin kuin meikäläinen, niin mä ostin just itselleni joululahjan paikalliselta käsityötekijältä. Niin täällä on semmoinen pieni putiikki, missä myydään itse tehtyjä kaikkia juttuja, niin ostin sieltä ne villasukat. kyllä. Ja pääasia, että joku ne on tehnyt kuitenkin, ja nehän on, Mm, mä luulen, että kaikki villasukat on tehty rakkaudella, että se on varmasti niin kuin semmoinen, mm, kun se on niin monelle semmoinen intohimo, että niitä on ihana tehdä. Mutta tosiaan itse tehtyjähän voi olla myös kaikki nämä leivonnaiset ja herkut ja, tota, ja sitten jos esimerkiksi ompelee ja on muuten niin kuin käsistään kätevä, niin voi esimerkiksi antaa lahjakortin, jossa lupaa vaikka lyhentää verhot tai korjata jonkun vaatteen tai jotakin tällaista, että voi niin kuin tavallaan tarjota sitä sen mukaan, että mitä se ihminen sitten haluaa, mitä hän mm, tarvitsee. Että niin. semmoisia jotenkin niin kuin apulahjakortteja jotenkin itse haluaisin suosia, ja muutenkin, niin kuin, että Ja vaikka sit koiran ulkoilutus tai lastenhoito tai joku tämmöinen. joo. Joo, me saatiin kanssa yksi joulu, että miehen kanssa lahjakortti, että menkää treffi-ilta viettämään ja me huolehdimme lapsistanne. Niin se oli kanssa ihana. Kyllä, Aikaa käyttää koko vuosi. kuulostaa todella mahtavalta ja kannattaakin laittaa siihen joku semmoinen deadline sitten siihen lahjakorttilahjaan, että se myös tulee käytettyä, koska Niin. yleensähän aika monesti varmaan lahjakortit, semmoiset niin kuin tavalliset lahjakortit varmaan pääsee vanheneen, kun ei ihmiset muista käyttää niitä. Tai Mm, sitten jos se on jotenkin sellainen, että jos hankkii jonkun liikkeen lahjakortin ja se on semmoinen liike, mitä se henkilö ei niin kuin normaalisti käytä tai ei koe, että hänellä olisi tarvetta tai aikaa, niin silloinhan se monesti voi jäädä käyttämättä. Että siinä kannattaa kyllä aina käyttää sitä harkintaa, että mikä on sitten sille vastaanottajalle just semmoista, mitä hän arvostaa. ja muista. Että jos Mm, välttämättä haluaa just tämmöisen niin kuin rahallisen lahjakortin hankkia, eikä tämmöistä niin kuin apulahjakorttia, niin ehkä sitten joku tämmöinen hyvin yleislahjakortti, millä voi sitten vaikka ostaa jotakin herkkuja sieltä kaupasta. mm, niin. Ja no mitä mieltä saat rahalahjoista? Kun itselle se ainakin jotenkin särähtää korvaan, että ei rahaa. Mutta sitten, no niin, mitä mieltä sä oot? Kyllähän meidän kulttuurissa niin kuin perinteisesti pidetään niin kuin ylipäänsä rahasta puhumista vähän semmoisena epähienona tai Mm, jotenkin tyylittömänä asiana, että niin kuin, no mä ajattelen, että ei rahassa sinänsä mitään vikaa ole, että kyllähän se voi olla semmoinen niin kuin viime hetken pelastus, jos on kuukauden verran miettinyt tuskissaan, että
mitä mä annan sille lapsenlapselle nyt lahjaksi ja en keksi mitään, niin se voi olla sitten se. Ja mä Niin. uskon, että ne lapsenlapset varmasti arvostaa tällaisia lahjoja, mutta että Ja on se varmaan kivempi, että kun sitten taas lahja, jota ei tarvitse, niin joo, se, että saa itse sen päättää. koska se joka tapauksessa menee aina sitten sen vastaanottajan valinnan mukaan sitten se käyttö, että Ja sitten, niin, tuo ja voihan vapautuu. senkin paketoida tai laittaa hauskasti, kivasti johonkin yllätykseen. Ja, Joo, onhan netti täynnä semmoisia niin kuin vinkkivideoita, miten voi tyylikkäästi paketoida rahaa jonnekin. mm, Varsinkin varmaan rahatonttuja. ilmeisesti tuolla Yhdysvalloissa ja muualla siellä on niin kuin tapana sitten tämmöisiä antaa useammin kuin Suomessa. Mutta Mm, että kaikenlaisia mahdollisuuksia on, ettei se välttämättä tarvitse olla just sitä rahaa. Ja mä mietin just sitä niin kuin just esimerkiksi isovanhempien näkökulmasta, että täytyykö sen olla just joko rahaa tai sitten tavaraa. Että voisiko se olla esimerkiksi joku sellainen, jos on pieniä lapsenlapsia, niin lapsenlapsille voisi vaikka kirjoittaa iltasadun, ja sitten voi vaikka halutessaan lukea sen ääneen jonnekin ja tallentaa ja lähettää sitten niille vanhemmille puhelimeen, jolloin se isovanhempi pääsee sitten ikään kuin kertomaan sen iltasadun sitten niille lapsille silloin, kun ei ole itse paikalla. mm, Tai sitten kirjoittaa jotain omia lapsuusmuistoja esimerkiksi ylös ja antaa niille lapsenlapsille, että ne varmasti niin kuin lapset olisi innoissaan siitä, että kuulee kuinka mummu tai pappa on niin pienempänä sitten itse toiminut ja minkälaisia muistoja sieltä on tullut. niin. Se olisi niin aarre, sitten se tarina. Ja varsinkin, jos siihen liittyy esimerkiksi valokuvia, jos sattuu Mm, löytyy. Että tämmöisiä niin kuin muistoja ja aikaa ja sellaista niin kuin elämyksiä. Että esimerkiksi mä mietin sitäkin, että kummi saattaa haluta esimerkiksi antaa kummilapsille jonkun sellaisen elämysretken. Että sopii vaikka, että me mennään vaikka kesällä tai keväällä jonnekin tiettyyn paikkaan retkelle, mihin se lapsi on halunnut mennä, tai kummilapsi, vaikka olisi vähän vanhempikin kummilapsi. mm. Että tai sitten jos, mä en nyt ihan tiedä, että miten noi esimerkiksi huvipuistorannekkeet, että pystyykö niitä ostamaan tällä talven keskellä, mutta mikäs olisi sen hauskempi lahja sitten, niin kun antaa se kesäpäivä sitten lahjaksi jouluna. Ja voihan se olla myös lahjakorttimuodossa, että hei, kesällä mennään sinne. Mm. Ja, joo, niin. Just semmoisia, että mennään yhdessä, tai sitten just ystävälle voi antaa lahjaksi jonkun sellaisen, että me pidetään niin kuin spa-päivä siellä ja siellä silloin ja silloin, tai sovitaan myöhemmin päivä yhdessä, mutta Mm, että se on niin kuin semmoinen yhteinen elämys. Niin niin. silloinhan siinä tavallaan pääsee myös antaa lahjan itsellensäkin. Mm, joo. Missä vaiheessa? Kyllä meillä tässä vielä hetki on aikaa. Sitten mä Joo. mietin sitä, niin kun, että jos haluaa esimerkiksi niin kun vanhemmille ihmisille antaa jonkun tällaisen niin kun apulahjakortin, niin sehän olisi mahtava sitten niin kun tarjota vaikka siivousapua tai jotakin muuta tämmöistä Ikkunanpesua. kotityötä. Niin, Mm, justiinsa. Ja sen siivousavunhan voi antaa jo etukäteen ennen joulua, jolloin pääsee sitten myös tuottamaan sitä hyvää joulua sinne. mm. Ja just toi, että monessa perheessä on, että jokainen tuo vähän jotain joulupöytään, niin Mm. sekin on jo itsessään lahjaa, että eikö se ole ihan riittävästi. Mm, Joo, ja mä mietin just sitä, että jos on niin kuin itse tykkää tehdä jouluruokia ja on menossa kuitenkin sitten vaikka jouluaterialle sukulaisille, niin sieltä voisi sitten kysyä, että voisinko mä tehdä sitä ja tätä ja tota. mm. Ja niin Joo, varmaan monet tekeekin. niin. Ja siis mietin, että jos on niin kuin ikäihmisiä, niin mikä sen ihanampi lahja kuin just se joku perunalaatikko tai sopivan kokoinen kinkunpala, koska kun Mm. ajattelee, että kaupassahan myydään yleensä aika isoja tämmöisiä niin Oh. kuin kinkkuja, ja sitten joku ikäihminen niin ei välttämättä pysty semmoista käyttämään, niin hänen kanssa voisi sopia niin kuin ennen joulua, että
että mä tuon sulle sopivan kinkunpalan kypsänä lahjaksi. Että Mm, älä turhaan mene sieltä kaupasta etsiin, että niin. se tulisi sitten suoraan käyttöön ja voisi kyllä Eikä tulisi ilahduttaa aika paljon. hukkaa, niin kuin Mm. ruuassa monesti joka vuosi tulee, että sitten on niitä kinkkuja siellä, kun ei enää maistu itselle yhtään, että Joo, tulee jo kohdistunut. ja yksi vaihtoehto on just se, että pyytää sen ikäihmisen sitten niin kuin omaan pöytään, Niin, sinne niin kuin oman perheen kanssa, jos se tuntuu itsestä niin kuin sellaiselta mukavalta. niin. Et kyllä varmasti siis kun kuitenkin tässä Suomessakin on todella paljon sellaisia ihmisiä, jotka on yksin jouluna, eikä ole itse valinnut sitä yksinäisyyttä jouluksi, Mhm. niin voisi miettiä, että voisiko se joululahja sitten jollekin tämmöiselle yksinäiselle läheiselle olla se, että kutsuu hänet niin kuin sinne oman perheen joulunviettoon Mm, valmiiseen pöytään. niin, Minna joo. ja Sarianne, kuulkaas, mä törkeästi taas tuun tänne kesken kaiken, mutta vetäkää toki yhteen hei vetona, tai jos tulee vielä ideoita. Mä oon kirjoittanut tänne itse vaikka kuinka paljon toi satulahja ja kinkku, sopiva kinkunpala jollekin, joka nyt ei tarvitse sitä monen kilon kinkkua ja aivan ihanat. Ja sitten toi, se oli hyvä toi omaava tai ohjaava lahja, että ostat jollekin palettitossut, että pikku vinkki, että Mhm. sinähän nyt alat harrastamaan palettia, niin ne on just hyviä tavallaan huomata, että ne ei välttämättä ole hyviä, mutta chattiin on tullut nyt niin paljon tekstiä, mutta jatkakaa toki, jos vielä on, vai otanko chatista No, välillä? no vielä se oli mulle, kun aiemmin puhuttiin, niin että ennen vanhaan on annettu niitä joulukirjeitä, niin se oli Joo, mulle ihan uusi asia, mutta se oli jotenkin niin ihana, että siitä jää moneksi jouluksi sulle itselle se tarina ja joo. Mm, joo, ihana. ja jos tosiaan et ole koskaan kuullut aikaisemmin joulukirjeistä, niin tämmöinen tapa on tosiaan ollut ilmeisesti ihmisillä, että on kirjoitettu niin kuin niitä vuoden oman perheen kuulumisia niin kuin siihen joulukirjeeseen ja sitten lähetetty se ikään kuin joulukortin sijasta tai viety sitten ihan, voi vaikka paketoida sen, niin siitä riittää sitten iloa joulunpyhiksi ja varmaan vähän enemmänkin, että ja Mm. sitten myöskin niin kuin saa taas vähän jotenkin niin kuin sitä yhteyttä luotua lisää, ehkä semmoisiin sukulaisiin, mikä ei ole ollut siellä arkielämässä niin paljon, niin pääsee sitten heidänkin kanssaan jotenkin niin kuin yhteyteen taas. Ja Et Mulla mä menee tietää, ihan kannustan ehdottomasti kyynikset näitä, täällä, Minna, kun sä puhut tuosta joulukirjeestä ja tuosta noin, niin kun mä ihan täällä kanalihan, siis aivan ihana idea. Mutta hei, mä otan nyt tähän chattiin, niin käydään näitä läpi, eli tämäkin on ihan siis tosi huippu, mitä ei välttämättä tulisi mieleenkään, mutta Kati on kirjoittanut siellä, että pari vuotta sitten ostettiin äidin kanssa veljenperheelle polttopuita, yksi parhaita lahjoja, joita olen hankkinut. Ihana lahja joo, ostaa kuulostaa ihminen, joka todella hyvältä. tarvitsee polttopuita siellä, niin ihana lahja. Joo, Kyllä. joo. Koska kyllähän mun mielestä mä suosisin tai niin kuin soisin, että aikuisten kesken ajateltaisiin sillä lailla käytännöllisesti myös, että sen ei tarvi olla mikään lelu niin kuin lapsille, vaan Mm. että se olisi just sellainen, niin kuin, mikä tulee tarpeeseen. Joo, aivan ihana. Sitten täällä oli tämmöinen, että viime jouluna tein teinipojalle oman huoneen. Arvostan todella paljon itse tehtyjä lahjoja ja syötäviä, jotain muuta kuitenkin kuin suklaata. Pikkulapsi aikana sain siivouksen pari kertaa ja nyt hän antaa itse omalle äidilleen myös siivouslahjan, ihanaa, että on saanut itse pikkulapsiaikana on saanut tämmöisen mm. siivouslahjan ja nyt pystyy antaa sitä ja tosiaan ihanaa, että on tehnyt teinipojalle oman huoneen, niin sekin on varmasti aivan ihana. Ja sitten täältä tulee, Ja poika varmasti sitä arvostaa myös. no toivottavasti ja kyllä mä uskon ihan varmasti joo. Ja sitten kiva idea tuo esimerkiksi villasukkalahjakortti. Tuli tällainen kommentti. Ja sitten äiti teki lapsenlapsille lahjaksi isovanhempien kirjan Ifolorilta, jossa kertoi myös omista vanhemmistaan. Aivan ihana, Joo. jää pitkäksi aikaa tai ehkä jopa ikuiseksi ne muistot on siellä aivan ihana. Black Fridayna on yksi hyvä tarjous yleensä. Huvipuisto
ranneke seuraavalle kesälle. Eli sieltä tuli vastaus nyt teille. Just, Eli hyvä. niin. Eli No jos niin, eli haluaa tähän sellaiset voisit panostaa. etukäteen ostaa. Niin. Joo, lapsille. Joo, eli Mielestäni Black oli Fridayta saa sellaista. ihana tämä isovanhempien kirja ajatus ja niistä tulee varmasti niitä perheen aarteita. Kyllä, Pidetään niin kuin, ja annetaan myös sukupolvelta toiselle, että se on ihana siirtää sitä perhehistoriaa sitten näiden lahjojen myötä, että sen ei tarvi tosiaan olla mitenkään jotenkin niin kuin tavaraa. kyllä, Ja kyllä. Ja tosiaan tuosta Black Fridaysta, tai siis tuohon huvipuistorannekkeita, että niitä ainakin silloin pystyy ostaa jo valmiiksi. Ja tosiaan sitten on itse hyödynnän Black Fridayn tarjouksia juurikin näitä kesälomareissuja ajatellen. Lippuja saa usein niissä etuisasti. Eli vähän vastaus tuohon äskeiseen, niin myöskin hyvä, ehdottomasti hyvä idea ajatella jo. Toi toki vaatii just sitä vähän suunnitelmallisuutta sinne kesää kohti. Meillä on no niin. Meillä on lahjakäytäntö aikuisten kesken, että arvotaan aikuisten kesken, kuka hankkii kellekin lahjan. Näin on aikuiset saanut myös paketin aattona, mutta ei tarvitse ostaa kaikille. Niitä on sitten kiva ideoida, mitä juuri sille henkilölle ostaa, jonka arpa valitsi. Kyllä, tämä on myös joo, hyvä. Secret Santa on kyllä hyvä idea, ja se on just tämä arvonta, ja varsinkin Niin, jos ei kerrota, että kuka ostaa kenellekin. niin, totta, Mm. joo. Ja sitten on tullut, että ammatillisesti on ollut mielenpainuvin joulutempaus, jossa yhdelle vähävaraiselle perheelle yhteistyössä yritysten ja yksityisten kanssa luotiin kaikin puolin toiveet täyttävä joulu. Ihana, Ihana, ihana. vallan ihana, kyllä. Siis nämä on kaikki ihan ihania. Sitten on Joo, vielä tämmöinen, kun saan joka joulu pitkäaikaiselta ystävältä joulukirjeen. Aivan ihana kuulla perheen tapaamisia kuluneen vuoden ajalta. Siis just, ihan juuri mitä just. äsken puhuitte. Ihana, kun jotkut pitää näitä perinteitä elossa. Joo, Mä rakastan kirjeitä joo, ylipäänsä ja varsinkin nimenomaan just tämmöisiä paperikirjeitä. Mutta joo, kyllähän ihana. esimerkiksi lapsiperhe voisi tehdä sellaisen, minkä voi vaikka kirjoittaa ihan koneella ja sitten tulosta ja lähettää kaikille sukulaisille, niin siinä menisi niinku kuulumiset kaikille sitten samalla Totta, kertaa. totta. Mutta joulukirja on jollain muullakin tiedossa kuin teillä. Ja sitten täällä on, että minä teen omalle äidille joka joulu Ivalorin valokuvakirjan ja hän odottaa niitä niin kauan, kunnes lapset on 18 vuotta. Vielä on muutama vuosi jäljellä. Laitan niihin aina myös äidin lähettämiä WhatsApp-kuvia, esimerkiksi hänen omilta reissuiltaan ynnä muuta sellaista, ja lisäksi sitten meidän perheestä. Ihana. Vaatii taas Aivan vähän mahtavaa. suunnitelmallisuutta ja viitteliäisyyttä, mutta pitkäaikainen lahja, todella pitkäaikainen lahja. Ihana. Kyllä. Nyt nopeasti Minna ja Sarjanne, jos teillä on joku, minkä haluatte nopeasti sanoa, niin vielä ehditään ennen viimeistä osiota, niin vedättekö yhteen tai onko joku, mitä haluatte vielä ehdottomasti tässä vaiheessa sanoa? Ehkä vaan se, että kannattaa miettiä just tällä vähän niin kuin laatikon ulkopuolelta, että mikä olisi sellainen lahja, mikä ei toisi sitä tavaraa lisää, vaan pikemminkin niitä yhteisiä hetkiä, elämyksiä ja muistoja sille vastaanottajalle ja myös varmaan itsellekin. Et paras lahjahan on semmoinen, mistä kaikki tykkää, niin kuin sekä antaja että saaja. Mm, Aikaa ja rauhoittumista ja yhdessäoloa. Just kyllä. näin. Just Se näin. oli siihen kiteytettynä. Hei, Minna ja Sarjanne, tuhannesti teillekin kiitoksia Kiitos. pidetään tässä meillä on itse asiassa 2 minuuttia taukoa nyt sitten, kun alkaa meidän viimeinen osio tuossa kohta. Ehditään vähän hengähtää ja laskeutua. Ja kyllä, ja tämä on nimenomaan Joo, laskeutumista tämä seuraava osio, kyllä, hyvinkin paljon. yes.